Finsko. Fins.co. Pinde. Jokinen MC Finsko. Mulla ei ole yhtään rahaa. Tilillä ehkä 2 €. Mä mun koiraa, Steffeä. Mä halveksin ihmisiä, jotka ei pidä koirista. Mä kerään vinyylejä, mut mä en kuuntele niitä koskaan. En oo kuunnellut kertaakaan. Mun maailmankatsomus ulottuu avaruuteen asti. GT:n. 1. Pakastepizza, Volt, Foodora. Mä oon passiivis-aggressiivinen. Mä en kerro, jos mä oon vihan. Sun pitää pitää. Honon pokauslaini on se, että sä näytät yksinäiseltä, ja mä vastasin siihen, että mä haluan olla yksin. Mä näytän satuolennolta. Se oli ihanasti sanottu. Se, että mä en ymmärrä. 1 kerran. Varastin lapsena hopea veitsen. Mun voimabiisi on RuPaul Sissy That Walk. Mun koiranpentu rikkoo asioita. Ja mä rikon asioita, mutta mä syytän aina mun koiraa. Kun voi torkuttaa aamulla. Vaikka ei sais, mutta torkuttaa silti. Viddu. Deellä. How to get to Area 51. Viimeisin oivallus oli ehkä itse asiassa äsken, että kaikkea ei kannata stressata, eikä kaikkea voi valmistautua, niin kuin ei voi slämmäringää, koska mä en tiennyt tästä.